Roni, sä tulit tänne tänään panta jalassa. Voit sä vähän näyttää? Siellä on tämmönen musta hieno panta. Ja sit sulla on vielä myöskin vähän näyttää puhelimelta, mutta itse asiassa se ei olekaan ihan mikään perusälypuhelin. Ei, tää on tämmönen Two-Tracker satelliittipuhelin. Satelliittipuhelin. Kuka tahansa ei kulje nämä kaksi asiaa mukanaan, missä tahansa. Miksi sulla on noin? Mä oon koevapaudessa oleva vanki. Mitäs toi koevapaus nyt oikeastaan sitten käytännössä tarkoittaa? Tässähän sä nyt istut täällä studiossa, etkä vankilassa. Joo, nykypäivänä se tarkoittaa sitä, että mä sain 4 vuoden ehdottoman vankeusrangaistuksen, josta suoritin 2 vuotta. Ja viimeiseksi 6 kuukaudeksi oli mahdollista vakituisen asunnon kanssa sekä työharjoittelupaikan kanssa päästä valvottuun koevapauteen. Niin käydään nyt vähän läpi tätä sun rikosrekisteriä, mutta kiinnostaa tuosta pannasta. Joo. Miten tällainen panta estää sua tekemästä mitään rikoksia? Eihän toi nyt näytä siltä, että se mitenkään sua estää mitään. Joo, mutta siinä on vähän semmoinen, että valvotussa koevapaudessa on kotiintuloajat, eli 21.00 jälkeen ei pihalla liikuta, päihteisiin nollatoleranssi. Ja kun mä menen mun kotiosoitteeseen ja mä poistun sieltä, niin se nähdään sieltä. Et silloin pitää visusti pysyä sisällä eikä saa päihteitä käyttää. Tukipartio tulee puhalluttaa välillä, tekee tikkutestiä ja joutuu käydä ilmoittautumassa vankilalla. Mä joudun kerran viikossa käymään. Niin, no turhahan sä et ole sinne linnaan joutunut. Käydään vähän läpi sun rikosrekisteriä. Mitä tapahtui 4 vuotta sitten erässä helsinkiläisessä yökerhossa? No joo, tyhmästä päästä kärsii koko ruumis ja tässä ollaan. Et monesti porukassa tyhmyys tiivistyy. Ja mitä sä teit? Mä tein teräaseellisen törkeän pahoinpitelyn, joka johtui erimielisyyksistä, tilanne kärjistyi ja oli 2 kovapäistä kaveria. Ja siitä seurasi 2 vuotta, 5 kuukautta ehdotonta vankeutta. Eli sä puukotit häntä? Joo. No mitäs sitten tapahtui myöhemmin Kontulan ostarilla? No mä suoritin tästä 2 vuodesta 5 kuukaudesta ensikertalaisena 17-vuotiaana eli nuorena henkilönä 9 kuukautta 20 päivää. Vapauduin ja sitten mä olin kerännyt 5 vuotta olemaan vapaalla ja olin ihan selvinpäin liikkeellä, en ollut missään ravintolassa juhlimassa. Ja siellä mä näin keskellä Kontulan ostari, ei vartioista missään, hirveä kasa ihmisiä ympärillä, mutta kukaan ei tee mitään. Nuori poika pakittaa 2 aikuista miestä menossa kimppuun. Kukaan ei puutu, aikuisia ihmisiä paikka taas. Mä menin sanallisesti väliin siihen, joudun hyökkäyksen kohteeksi ja puukotit taas? Joo, no näin siinä kävi, jotain se oli tehtävä. Niin, kuulostaa hirveän jalolta, sä puutuit johonkin asiaan, johon kimppuun käytiin, mutta kai sä Roni ymmärrät, että eihän kukaan harva täällä meistä kulkee teräaseen mukanaan Kyllä. estämässä asioita. Kyllä, asia on ihan näin, siksi mä sain sitten 4 vuotta ehdotonta vankeutta. No, mitä sä sitten ajattelet näistä sun rikoksista? Oliko ne rangaistukset ihan reiluja? Oli ne, mun mielestä tuli ihan tarpeeseen ja ihan oikeutettu ja kohtuullisia. No, 2 kertaa sä oot puukottanut ihmistä. Joo. Oot sä Roni pahoilla siitä, mitä sä oot tehnyt? Toisessa tapauksessa henkilö olisi voinut kuolla. Totta kai on. Ja mä en toivo kellekään kuolemaa, enkä muutenkaan paha ihminen tai väkivaltainen ihminen. Vaikka tässä on nyt syyllistetty väkivallan tekoihin. Ja mä oon todella pahoillani omaisten puolesta, uhrien puolesta. Mutta mä haluan painottaa jokaiselle sitä, että mä en ollut missään tuolla lenkkipolulla väijymässä jotain vaan ohikulkijaa. Että se on ihan hyvin, mä olisin voinut olla sairaalassa ja toinen kaveri vankilassa. Tässä on ollut kaikki nämä tilanteet on semmoiset, että mä olisin ihan hyvin itse voinut olla sairaalassa. Niin sanot, että sä et ole väkivaltainen ihminen. Kuitenkin 2 tapauksessa on tapahtunut tämmöinen puukotus. Joo. Roni, mäkin on ollut nuori, mä oon tehnyt tyhmyyksiä. Sä oot sanonut, että sä haluat oppia näistä asioista, eikö Kyllä. vaan? No, voit sä vakuuttaa mut ja toi jengin tuolla kotikatsomoissa, joille se saattaa olla vähän vaikeeta. Miksi meidän pitäisi uskoa siihen, että sä haluat nyt tämän uuden alun? Ei siihen varmaan mitään syytä, mutta jokaisen kannattaa tietää se, että muutos on mahdollinen. Ihmiset tekee vääriä valintoja, tekee hyviä valintoja. Jotkut tekee enemmän jotain, jotkut tekee enemmän hyviä, jotkut enemmän huonoja. Mutta silti muutos on mahdollinen ja siitä on monia esimerkkejä. Monia rikollisia, monien 10 vuosien vankilakierteessä, päihdekierteessä. Tänä päivänä perheenisiä, työssä käyviä ihmisiä ei ole vankiloissa, puhas tausta, nuortenkaan vielä tekemisissä töissä. Et niitä on monia, ketkä on esimerkiksi kokemusasiantuntijoita, nuorisotyöntekijöitä. Kaikki on mahdollista. No voit sä silti luvata, että noin nyt viimeiset kerrat, kun sä ratkaiset mitään teräaseella? Totta kai, en mä nyt voi tässä sanoa suoraan, että ikinä mä en elämässäni joudu hankaluuksiin. Mutta kyllä mä oon oppirahat pikkuhiljaa maksanut. Mä olin 17, kun joudun vankilaan, 21 kun vapauduin. Tässä ollaan. Et hyvin on mennyt tärkeät vuodet ohi, että kyllä mä oon miettinyt, niin kuin tutkiskellut itteeni ja oon sitä mietitty päivä jos toinenkin. Ootko sovittanut nuo rikokset nyt? Mä oon niistä kärsinyt ehdottoman vankeusrangaistuksen ja mä oon yhteiskunnan sovittanut. Eihän me nyt omaisille varmaan voi ikinä tai uhreille ikinä varmaan miettiä musta hyvää. Mutta Suomen lain mukaan mä oon suorittanut mun rangaistuksen.
Okei, kiitos Roni. Nyt puhutaankin just siitä, että miten se rangaistus, miten se voi sovittaa sen rikoksen. Kiitos.